Eli nyt kun me tehtiin sitä naudan kieltä, niin sitten jäi siis tämmöistä kielilientä, eli täydellistä lihalientä sitä varten, että me voidaan tehdä tämmöinen varhaiskaulista ja jauhelihasta ja riisistä tämmöinen maailman helpoin sunnuntai-patasysteemi. Mä otin nyt tämmöisiä Uncle Ben's 10 minuutissa tulevia riisijyväsiä, jotka liittyy tavallaan turpoon mukavasti välissä. Ja sitten tähän kävisi tietysti soijarouhekin hyvin, mutta nyt tuli jauhelihaa, kun ei ollut soijarouhen vaihtoehtoa tuolla meidän kaupassa. Mutta ne on siellä. Sitten kaalit, varhaiskaalit nyt ihan huippuja. Ja sitten onko se joku apuko? Nähtävästi. Ja sitten vähän riisiä vielä. Ja sitten pikkasen tätä kieliliemi juttua, minkä siis resepti näkyy siellä edellisissä Tubettinin YouTube-jaksoissa. Tästä ei tule mitään. Mutta tästä tulee kuin meidän sunnuntai-ruokahaulusittain joka tapauksessa. Nyt tää menee uuniin. Jävä. Nyt tää menee uuniin. Ei lapsi, vaan tämä ruoka. Ja about tunnin päästä on valmista. Äiti, mun pitää näyttää vielä yhden rupeaa. Joo, nyt on näytä oikein rupeaa. No.